Tiedätkö nyt malleja? Mulla on tossa sun niskahattuja. Mä vihaan leffassakin tommosia ihmisiä, mitkä vaan pölyy. Älä vihaa rakasta. Sisään! Kumma mies Turunen? Ei, minä olen Tiirikkamies Toivo. No, Turunen istuu. No, millä sä sellaiset Turunen liikkuu? No arvoisa johtaja, minä sitä lomaa tulin kysymään, kun on se isä kuollut. No, mitäsköhän viime loma? No arvoisa johtaja, kun te ette ole minua koskaan aikaisemmin lomalle päästäneet. Kukas nyt Turunen? Asiahan on niin, että jolle teillä on lomakokemusta, niin ei teitä kyllä mihinkään lomalle laiteta. Minä olen Tiirikkamies Toivo. Ja Turunen nyt lähtee vaan sinne osastolle takaisin. No, Turunen ei yhtään laita. Minä olen se johtaja täällä ja määrään. Sisään! Terve! Ota Raineri! Ite! Päivää herra johtaja! No terve Raineri, mitäs Rainerille? Milloin asia on? Kuka herra johtaja, kun aina kyösti hevosella pahaa yskää? Lomalla pitäisi päästä! Vai, on sillä hevosella yskä. No mites se oli se viime loma? Koska te viimeksi olitte lomalla? No eilen! Eilen! No mitä mä kuulin, että te olitte siellä ollut ihan humalassa sieltä tullut sieltä lomalta? Herra johtaja, minä olin ihan vähän vaan humalassa. Niin on vähän vaan. No riittääkö 3 vuorokautta? No kyllä se riittää. No kun ei, mulla on hyvää lomaa kuule. Kiitos. Tulehan takas Raineri sieltä lomalta. Kyllähän minä tuun takas, kun minä sanon, että minä tuun. No hyvä. Kolmen tähden jallupulloni rotuaan, 2 miestä tutkii muistikirjojaan. Toinen tuskailee kun sivut täynnä on toisen kirja pitkään ollut sivuton. Juodaan viinaa, tullaan viisaamiksi näin. Juodaan viinaa, on todellisuus vinai. Näin juodaan! Juodaan viinaa, tullaan viisaamiksi näin. Juodaan viinaa, on todellisuus vinaa heti päin. Juodaan viinaa, tullaan viisaamiksi näin. Juodaan viinaa.